Tervetuloa Mikael Gabriel. Kiitos paljon. Sitten voit avata tätä meidän luukkua. Eli siellä on energiajuoma, on hyvä, mutta se on vanhentunut 9 vuotta sitten. Eli tämmöistä pitäisi juoda. Tai sitten vastaa kiperää kysymykseen. Kenet räppärin poistaisit sun tuotannoista? Ja mikä fiitti poistetaan? Äijä osaa kysyä oikeita kysymyksiä. Juotko vai vastaatko? Mä vedän tämän. Mä en halua heittää ketään junalle, varsinkaan tälleen niin kuin joulualla. Tosin hyvin Mikael Gabriel maista, mutta todella törkeetä. Hei. Miltä maistuu 9 vuotta vanha energiajuoma? No ei ihan tuoreelta. On ihan juotavaa vai? Onko tää oikeesti 9 vuotta vanha? Oh. Noin freshin makuinen. Niin meneekö joulupöytään? Ei mene kyllä joulupöytään. Ei. Eikö me voida lopettaa tähän vielä yhteen huikkaan sulta? Hyvää joulua.